Ja oikein hyvää huomenta, Rovaniemen palloseuran päävalmentaja Toni Koskela. Hyvää huomenta. Muutama päivä vierähdetty tuosta edellisestä ottelusta, joka on toivottu Turun reissusta. Joo, siis totta kai se on yksi niitä pelejä, mitä niitä vaan joskus tulee, että sillä tavalla, että siitä kun katselee jälkikäteen, niin siinä niin käytännössä niin meidän ensimmäistä 4 pallonhallintaa, niin käytännössä pannaan 4 kertaa pallo suoraan vastustajalle ja sitten Inter käy tekemässä vielä siinä niin kuin 2 maalia siinä niin kuin samalla kertaa, niin sitten se on siitä on niin kuin vaikea toipua ja sen näkee, niin kuin, ei tarvitse kuin katsoa noita Champions League pelejä tuossa viikolla, että siellä niin kuin suhteellisen kovat ammattilaiset, niin tulee niin kuin semmoista henkistä jäätymistä ja sitä on niin kuin vaikea niin kuin sillä tavalla, että se sen kääntää siinä hetkessä, niin se on aika vaikeaa ja vielä se totta kai korostuu, mitä vähemmän semmoisesta tilanteesta on kokemusta. Se on elämää ja siitä toivottavasti taas ollaan niin kuin opitaan ja seuraava kerran toivottavasti ei vähän tule samanlaista alkuun, että meillä ei onnistu mikään ja vastustajalla onnistuu vähän niin kuin kaikki ja tekee vielä siitä niin kuin 2-0 heti niin kuin ennen kuin peli on kunnollaan alkanut niin. Mut joskus se varmasti tulee jokaiselle vielä eteen, niin toivottavasti sillä hetkellä me ollaan vähän pystytään käsittelemään asiaa paremmin ja saadaan rivit kasaan ja pystytään tekemään niin kuin asioita vähän yksinkertaisen siinä hetkessä ja kaivettu itsemme takaisin niin kuin peliin mukaan. Muutama kerran on päässyt seuraamaan, kun peliä käydään pelaajien kanssa lävitse videoklipeillä ja sitten analysoidaan pelaajien tekemisiä, niin minkälaista analyysiä valmentaja sitten tekee ylipäätään pelin jälkeen? Totta kai sehän sitten, mikä tulee pelaajille, on se suodatettu materiaali kautta tieto ja info, mitä siinä on niitä asioita, mitä halutaan seuraavaa peliä mahdollisesti parantaa tai vahvistaa tai muuta. Et se, aika lailla se, mitä pelaajat näkee, niin se on sitten niinku se tiivistelmä siitä niinku mahdollisimman riisuttu versio kuitenkin niin, että saadaan riittävästi sitä materiaalia mitä halutaan niinku työstää sen viikon aikana sit harjoituksessa. Onko ihan tämmöistä pelkoa jossakin vaiheessa, että materiaalia ja tietoa tulee pelaajille ihan liikaakin? Sehän on varmaan aina semmoinen niin tietyllä tavalla semmoinen sen balanssin löytäminen, niin joku, ja sitten kun pelaatko vielä yksilöitä, niin jonkun mielestä joku on liikaa ja sitten joku on tosi kiinnostunut vaikka ihan vaan, että miten se henkilökohtainen vastustaja vaikka niin kuin keskikentällä tai laitapakkina, niin se oma laita hyökkää, niin miten hän harhauttaa, minkälaisia suorituksia hän tekee pallollisena. Siinäkin on isoja eroja, mutta siinä pyritään siihen, että meidän palaverit kestää se maks 20 minuuttia ja siinä niin kuin, siihen saada sitten niin kuin tiivistettyä se info. Sitten on tietenkin tuommoisia pelejä, missä pelataan 2 peliä viikossa, niin siinä tulee väkisinkin tosi paljon informaatiota, koska siinä on ainoastaan 1 päivä aikaa harjoitella käytännössä, niin se myös vaihtelee, että sitä pitää pystyä myös vähän tasaamaan sitä niin kuin tietomäärää ja sitä semmoista niin kuin mentaalipuolen kuormittamista. Mutta siitä pelistä ollaan varmasti opittu ja tänään meillä tulee vastaan tällä hetkellä Veikkausliigan kuumin joukkue, näin voidaan varmasti sanoa, Tampereen Ilves. Siinä on tilastoja, jos katsoo varsinkin noita tehtyjä maaleja, päästettyjä maaleja sun muita, niin jotain tuttua Ropsista 2018. Mikä tekee tällä hetkellä Tampereen Ilveksestä niin vahvan? Joo, Ilves tietenkin tuossa koko kauden, jo talvesta lähtien niin ollut aika hyvin kasassa. Sitten on sillä tavalla sopivan ikäinen joukkue, että siinä on kokemusta ja sopiva sekoitus siihen heidän pelitapaansa, sopiva sekoitus pelaajatyyppejä, fyysisiä pelaajia, suhteellisen nopeita pelaajia ja hyviä tilanteenvaihtopelaajia. He puolustaa erittäin hyvin, niin kuin on vissin joukkueet on tehnyt aina itse asiassa ja on hyviä löytämään ne vastustajan semmoiset vahvuudet, jotka ottaa pois. On olleet sen jälkeen tilanteen vaihdossa vaarallisia koko ajan, erikoistilanteessa tosi vaarallisia. Olisikohan tuossa, käytiin niitä läpi tänään palaverissa, niin taitaa olla koko vuoden aikana niin 7 erikoistilanne maalia tehtynä tuossa kaiken kaikkiaan heidän maalistaan. Kyllä. Tietenkin siitä se pistää erityisesti silmään Ilveksen puolustuspeli, ei pelkästään se, että siellä on yksi päästetty maali, mutta niin keskimäärin ainoastaan 2 laukausta perottelu vastustajat saaneet Ilveksen päätyyn, niin onko sieltä jotain löydettävissä, millä tämä muuri murretaan?
Niin, siis se kertoo sen, että Ilves on puolustanut tosi hyvin ja tota, varsinkin niinä hetkinä, kun pääsee tota, pallon alle koko joukkueena, niin silloin se on erittäin tiivis ja puolustaa oman boksin läheltä tosi hyvin ja siellä on pieniä juttuja totta kai niin kuin jokaisessa joukkueessa, mutta, tota, mutta niin kuin sanottu, niin toi tilasto kertoo, että he ovat tehneet tosi hyvää työtä tässä. Kyllä. Mutta entä miltä näyttää tällä hetkellä Rovaniemen Palosodan pelaajatilanne? Me ollaan tässä pikkuhiljaa odoteltu Tarikkara ja Sergio Jamasta takaisin pelikentälle. Molemmat on tänään vielä sivussa, että se on molemmat aika lähellä, mutta sitten taas toisaalta tämän päivän jälkeen seuraava peli on vasta viikon päästä maanantaina, niin tota, antaa pikkasen aikaa heille harjoitella ja tota, on sillä tavalla, että nyt kun ajattelee, että me ollaan molemmat missattu heistä tai molemmat ollut sivussa tuossa 7 pelistä, niin Sergio käytännössä 5 ja Tarikki aika monta, niin ei kannata nyt tässä hetkessä ottaa riskejä, nyt yritetään saada tota, tai tuoda heitä liian nopeasti takaisin kentälle, että mieluummin nyt niin kuin päästä siihen, että he on täydessä kunnossa, mutta on lähellä semmoista niin kuin 100% kuntoa sen vammansa osalta, kun he aloittavat harjoittelun taas ja tulevat joukkojen mukaan. Entäs se kaikkea tietenkin kiinnostaa myös Alexander Kokko, taas meni uusi paikka rikki, mikä on tällä hetkellä Borren tilanne. Vammasta taitaa nyt olla hetkinen, onko se nyt sitten niin kuin vajaa viikko vai mitä tästä on niin 3-4 viikkoa on ennusta. Sitten oli tämän päivän Lapin kanssa, että jotain kohdalla eilisessä Lapin kanssa Esa-Pekka Hiltusen toimittajan erittäin mainiokas artikkeli ja ansiokirjanta kuvaajana tuolta meidän Kaanan suunnalta, Kaanan poikien tilanteesta. Mutta onko varsinaisesti mitään uutta konkreettista kerrottavaa Kaanan poista? En tietenkään tiedä, ei ollut sillä tavalla akuutti asia tässä niin kuin tällä hetkellä pöydällä, mutta niin kuin tavoite olisi, että saataisiin heidät tänne heinäkuussa, kun ikkuna aukeaa. Että tällä hetkellä tietenkin ikkunakin on kiinni, että heillä on sinne sopimukset, he pelaa siellä ja tota, heinäkuussa katsotaan, mikä on sitten tilanne, että onko tämä lähetystötilanne mennyt yhtään parempaan suuntaan vai ei. Ei niin tota, mutta se on tällä hetkellä. Joo. Ja ennen kuin mennään katsojakysymyksiin, niin onko kenties muita pelaajauutisia tuossa? No edelleen sitä yhtä pelaajaa tuossa etsitään ja tota, jonkun kanssa ollaan vähän juteltu ja muuta, mutta tota, ei ole ihan helppo yhtälö tässä tällä hetkellä, kun Euroopan sarjat alkaa tulla loppusuoralle ja tota, siitä sitten ne joukkueet alkaa kasaamaan ensi vuoden joukkueita tai seurat alkaa kasaamaan joukkueita, niin siellä on kuitenkin, puhutaan pikkasen eri palkoista, niin sillä tavalla niin alkaa olla semmoista hyvän CV-pelaa siinä tilanteessa, että he haluaa rupeaa, tai ovat olleet jo kuukauden verran siinä, että se odottelee mieluummin heinäkuuta, kun lähtee tähän niin pätkähommiin. Kyllä. Sitten vielä Twitteristä yksi, johon osittain vastattukin, eli Ilves johtaa tällä hetkellä liikaa. Tuosta muuten hyvä mainita, Ilves johtaa liikaa 3 voitolla, Ropsilla tällä hetkellä 2 voittoa, eli sarja on edelleen todella tasainen. Mutta joka tapauksessa, Ilves johtaa liikaa, niin mitkä ne vastalaikkeet, jolla Ilves tähän kaatuu? No totta kai Ilves on pelannut muuta, mutta vähän eri tavalla itse asiassa meitä vastaan, mitä he on pelannut. Nyt pitää mennä tietenkin tuohon viime vuoden peleihin, miten he on meitä vastaan pelannut, kun tota, aika vahvasti ottanut tietyt pelaajat meiltä pois, antanut pallon vähän niin kuin valinnut jonkun, jolle pallon antaa ja siitä sitten pelannut. Ja sitten taas Honka HJK-pelit, jotka he tuossa viimeisimpänä on, niin on puolustanut eri tavalla. Ja sitten tietenkin se vaikuttaa siihen, minkälaisen pelisuunnitelman he valitsee huomiselle. Ja se vaikuttaa vahvasti sitten siihen, että miten sitä vastaan kannattaa hyökätä ja tota, tietenkin sitten meidän pitää pystyä mukautumaan molempiin. Me ollaan tässä yritetty valmistautua, mutta tota, meidän pitää sitten niin kuin ymmärtää, että kumman Ilves on valinnut puolustussuunnitelmaksi huomenna ja tota, sitten meidän pitää olla erittäin huolellisia siinä, kun me menetään palloa, että meillä on hyvä tasapaino ja me pystytään estämään ne nopeat tilanteen vaarat, missä Ilves on erittäin hyvä ja tota, erikoistilanteita silloin, kun me puolustetaan, niin Ilveksellä on suhteellisen yksinkertainen, mutta hyvin toimiva se heidän, miten he hyökkäävät. Pari pelaajaa menee linjan taakse ja sitten joko pelataan sen linjan taakse tai siihen linjan eteen ja pudotellaan ja sitten mennään eteenpäin. Niin se on simppeli, mutta se on erittäin tehokas ja toteuttaa sitä tällä hetkellä tosi hyvin ja siihen meidän pitää niin kuin taas ymmärtää se, että mitkä tilat meidän pitää puolustaa hyvin. Sitten otetaan tämä meidän Facebookin vakioraati Miika ja Antti mukaan lähetykseen. Aletaan Miikan kysymyksessä.
Perustuuko joukkueen peli kokonaan havainnointipohjaiseen päätöksentekoon vai onko rakennettu automaattisia kuvioita muualle kuin erikoistilanteisiin? Tämä viime peli se on vaikuttanut ja pallon liikkumaan aika hitaasti. Sekä että on tiettyjä niitä, jos nyt ajatellaan vaikka mihin me halutaan keskittää, niin kyllä siellä on ne tietyt alueet, mihin me halutaan keskittää ja mitkä me halutaan täyttää. Ja onko mitään asiaa, mikä jalkapallossa ei liity sitten niin kuin havainnointiin, kun siellä on kuitenkin omat pelaajat, jotka meidän suurin piirtein pitäisi tietää aika ulkoa, missä ne on, koska me tietyt alueet halutaan aina miehittää, mutta siellä on se vastustaja, joka tekee myös jotain semmoista, mikä vaikuttaa kuitenkin siihen meidän päätöksentekoon. Että käytännössä niin vaikka me sanotaan, että syötä aina tuosta tuonne, niin voi olla, että vastustaja ottaakin sen syöttöpusunnan pois ja sitten pitää tehdä joku toinen valinta. Niin, onko se olemassa semmoista, että pelkkää automaatio perustuva asia, niin ei välttämättä ole, mutta on meillä niin kuin molempia. Ja tietyille pelaajille, niin, tai osa pelaajista on varmasti niin, että pystyy tekemään enemmän päätöksiä liittyen pelkästään havainnointiin, eli sovetaan pelkästään niitä niin kuin konsepteja ja sitten on jollekin vähän pitää yksinkertaisesti, että yrität tehdä aina näin tai näin, kun saat pallon tähän kohtaan. Mutta niin kuin sanottu, niin silloinkin siellä on ne vastustajat, jotka vaikeuttaa sitä. Sitten täällä Antti Kuntola viittaa tuohon Boren tilanteeseen ja kovasti huutelee uutta hyökkääjää. No, yritetään. Mutta nyt Borella on, tai muutamalla muullakin pelaajalla on ollut tässä viime aikoina tämmöisiä ihan pehmyt kudosvammoja, mitkä on tullut harjoituksessa, niin kuinka näitä yritetään taklata, kuinka näitä ylipäätään seurataan, että niiltä vältettäisiin? No tietenkin se kuormituksen seuranta, sitä me tehdään paljon. Tietenkin se on myös kelle ne on tullut, niin on niihin on ihan loogisia niin selityksiä. Selityksiä ne aina että jotain olisi totta kai pitänyt tehdä eri tavalla siinä pelaajan kuormittamisessa. Ja kadalla tietenkin on niin kuin, niin kuin epätasainen talvi sillä tavalla, että hän tuli meille maaliskuussa. Meidän oli pakko peluttaa häntä siinä niin kuin tuplapeli. Siinä heti melkein niin kuin ekalla viikolla hän tuli, niin, koska meillä oli aika vähän pelaajia siinä hetkessä. Ja meillä ei vaan yksinkertaisesti ollut niin kuin juurikaan pelaajia. Se oli sen jälkeen hän vähän vahvasi nivuneen. Ja sitten se taas tietenkin tekee sen, että ei pysty harjoittelemaan niin kuin pitäisi harjoitella. Ja sitten niin kuin siihen täyteen formiin pääseminen vie vähän aikaa. Ja sitten sen jälkeen niin hän tuli takaisin. Ja sitten tuli tuo veturesin vamma ja se on tietenkin niin kuin se on varmasti tuon yhtälö ja sitten kun olisi pakko harjoitella, koska me ei nyt niin kuin uskalleta missään vaiheessa harjoitella, niin meillä loppuun mennessä jossain vaiheessa kesällä ihan varmasti. Ja Sergio tietenkin sama lihasvamma, sama homma varmasti noin, niin kuin, jos meidän pelaajatilanne olisi vähän runsaampi sille keskisektorille, niin näiden niin kuin kokeneempien pelaajien osalta niin ei olisi kupsia vastaan kannattanut avata siinä, että hänellä oli kylkiluu murtunut ennen sitä kahden viikon aikana 3 harjoitusta. Hän oli ihan hyvässä kunnossa itse asiassa sen puoleen, mutta sitten pieni takareisivamma, niin totta kai jälkiviisana, niin olisi varmasti kannattanut peluttaa häntä vähän vähemmän ja saada ehempi viikko taakse. Mutta niin kuin siinäkin tulee se, että jotta me saadaan näiden nuorten pelaajien niin kuin itseluottamuksia ja saadaan heille onnistumisia, niin heitä helpottaa se, että siellä on ympärillä kokeneempia pelaajia auttamassa. Sitäkin tässä pitää niin kuin koko ajan tasapainolla sen kanssa. Sitten Vuoris on tietenkin vähän oma tapauksensa sillä tavalla, että niitä on tuossa ollut reilusti, on aika paljon erilaisia asioita kokeiltu ja mietitty. Vaikea sanoa, että miten me se toistaiseksi meillä on onnistuttu siinä niin kuin välttämään niitä niin kuin millään tavalla, että nyt on tämä on tietenkin toinen lihashomma tässä nyt talven aikana, sitten talvella oli sitten niin kuin muita ensimmäinen talven vamma oli muita hommia siinä, mutta tuon tarkempaa en pysty sanomaan, että miksi. Niin, muuta ehkä pitää kuitenkin niin Tarki ja Sergio, niin ei tähän on tullut, mutta niin hyvin pian kuitenkin. Joo, uskoisin, että molemmat on ensi viikolla ihan täydessä treenivahvassa. Joo. Ei mitään muuta kuin tsemppiä oikein paljon illan otteluja ja toivotaan, että pistetään tällä kertaa napapiirille. Kiitos.